tunnelmia. Lähtö odotellessa ja odotukset korkealla. Häviämään tuntiin. Eikä tarvi, sehän on sileä kivi. Riittää! Kirra! Ja tästä noustaa sitten ylös. Sieltähän sitä on tultu. Saa tulla! Hyvä Rauli, sä oot sairaan hyvä ruuva. Ai nyt. Sitten me lähden ihan juttimaan. Siitä sievästi alas. Ihan sillä linjalla, älä kääntele mihinkään. Tuskin puoli läheltä sitä mäntyä. Hyvä. Vielä pikkusen. Nyt taitaa yltää. Odota hetki, katsotaan.
Hyvä. Kiitos paljon. Ollos hyvä. Tästä on kinkamaidin saada takarenkaan. Yeah.